Hyvää päivää kaikille ja kiitos kutsusta puhumaan. Olen Patrik Sandström, vierailija-asiantuntija THL:ssä ja toimin myös keuhkoterveysjärjestö Filhassa tupakkapolitiikan ja tupakkavierotuksen asiantuntijana. Ja siitä varmaan tämä minun otsikko on tullut, joka on aika laaja ja minulla on sellainen tapa, että minä aina muutan otsikoita, niin laitan kysymysmerkin sen perään. Koska se on laaja alue ja voi ihan heti ehkä sanoa, että mitään sellaista maailmaa mullistavaa tällä saralla ei varmaankaan ole tehty viime vuosina. Mutta käydään läpi se tieto, vähän sitä tietoa, mitä meillä on ja keskustellaan sitten siitä. Olen myös aika paljon kehittäjähenkinen, niin en voi olla kommentoimatta myös sitä, että mitä pitäisi tehdä tulevaisuudessa ja mitä pitäisi seurata ja arvioida tulevaisuudessa. Hyvä, lähdetään liikkeelle. Lähdetään siitä, että kuinka paljon ihmiset tupakoivat. Savukkeitahan polttaa tällä hetkellä noin 15 tai vajaa 15% suomalaisista, ja sehän on mennyt hieman alaspäin koko ajan, varsinkin toi miesten tupakointi. Se, mitä tuossa nyt puuttuu tuosta THL:n käyrästä, on tietysti ne muut nikotiinituotteet kuin savukkeet. Ja seuraaviin vuosien raportointiin tämä asia korjataan nyt sitten sillä tavalla, että kaikki tuotteet on siinä mukana. Koska koskien tätä vierotusta, niin tietysti uutena haasteena siinä tulee se, että meillä on kaikki nämä tuotteet mukana. Toi oli siis työikäiset. Jos katsotaan nuoria, niin tupakointi on myös, savukkeiden käyttö on myös vähentynyt. Nuuskahan ei niinkään ole vähentynyt, vaan nuuska sen sijaan lisääntyy. Muut nikotiinituotteet, esimerkiksi sähkösavukkeet ja näin, ne ei ole ainakaan räjähdysmäisesti lisääntynyt. Ja ainakin toistaiseksi vaikuttaa siltä, että nuoret kyllä haluaa kokeilla näitä tuotteita, mutta päivittäiskäyttäjiä on aika vähän. Tästä nimenomaisesta kuvasta nähdään toki vielä se, tuossa on yläkoulut, lukiot ja ammatilliset oppilaitokset, ja nähdään se valtava ero, mikä vielä on toisen asteen kouluissa, lukioissa, vain noin 3-4% tytöistä ja pojista tupakoivat edelleen, kun taas ollaan 22-25% ammatillisissa oppilaitoksissa opiskelevista. Ilon aihe on tietysti se, että myös amiksissa tupakointi on vähentynyt kovasti, mutta se gäppi siellä se on edelleen paikallaan. Ja sitten se on yläkoulut tuossa 6 ja 8 tuossa välissä. Mutta tämä kuva ehkä ennakoi sitä mun seuraavaa slaidia jollain tapaa. Sillä tavalla, että ketkä ne tupakoivat sitten Suomessa tällä hetkellä on. Ja mitä meidän pitäisi tehdä vierotukselle näille ryhmille. Sosioekonomiset erot on siis edelleen suuria. Ja tupakointi on jollain tavalla polarisoitunut siinä, että tietyt ryhmät tupakoi ja tietyt ryhmät ei. Tuossa on esimerkkejä tällaisista ryhmistä. Esimerkiksi mielenterveyspotilaat ja mielenterveyskuntoutujat. Toki se on todella iso ryhmä ja siellä on isoja myös eroja sinne ryhmän sisällä, mutta se on yksi ryhmä. Raskaana olevat edelleen sellainen ryhmä. Mehän tiedetään se, että raskaana olevista on tupakoinut noin 15% viimeiset 30 vuotta suurin piirtein. Me ei ole saatu sitä lukua laskemaan, vaikka kaikissa muissa Pohjoismaissa ollaan onnistuttu tässä, mitä me ollaan tehty väärin. Nyt tämän vuoden julkaisussa tuloksissa on vähän laskenut raskaana olevien tupakointia. Toivotaan, että se trendi tulee jatkumaan.
Työttömät, toinen ryhmä, missä tupakoidaan paljon. Vangit on myös sellainen ryhmä, mikä ei tuossa lue, pieni ryhmä, mutta yli 90% tupakoivat ja niin edelleen. Eli aika paljon toimia on nyt aloitettu myös siihen, että näiden ryhmien tupakointiin ja tupakkavierotukseen satsattaisiin enemmän. Mutta mitään varsinaisia tuloksia meillä ei ole vielä näistä julkaistuna täällä Suomessa laajemmin. Joo, näissä ryhmissä tietysti on se kulttuuri ja sosiaalinen paine aloittaa sitä tupakointia ja helppoa on jatkaa, kun kaikki muutkin tupakoivat ympärillä. Ja tietysti erityisesti koskien esimerkiksi mielenterveyskuntoutujia, niin se heikompi pystyvyys lopettamiseen myös. Vaikka me esimerkiksi tiedetään, että myös tämä ryhmä haluaa lopettaa suurin piirtein yhtä paljon kuin väestö keskimäärin. Mutta jonkinlaisia räätälöityjä malleja tupakkavierotukseen tulisi kehittää ja on jo kehitteilläkin. Ja niitä pitäisi pitää huolen siitä, että näitä uusia malleja myös arvioidaan ja seurataan. Ja lisäksi, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin kannattaa huomioida kaikki nämä muut uudet tupakka- ja nikotiinituotteet, jotka on jo markkinoilla ja tulee markkinoille. Mä sanon muutaman sanan näistä vähän myöhemmin lisää. Lähdin siitä, että katsoin, mitä tupakkavierotuksen käypähoitosuosituksessa lukee näistä tupakkavierotuksen tuen menetelmistä. Ja sitten mä peilasin sen siihen, mitä on tapahtunut vuoden 2012 jälkeen, millä voisi olla jotain merkitystä siihen, miten me toteutetaan tätä vierotusta. Kirjallinen materiaali, tämä on siis käypähoitosuosituksesta. Kirjallisella materiaalilla on jonkin verran vaikutusta. Neuvontapuhelinpalvelulla on vaikutusta. Tekstiviestipalveluista, jotka silloin 2012 tietysti tekstiviestit oli vielä enemmän muodissa kuin nykyään viestitellään pääosin muilla tavoin. Tai internetissä annettava räätälöity tuki, sillä on oma paikkansa, oli silloin, ja tullaan kohta siihen, että sillä on varmaan tulevaisuudessa yhä isompi merkitys. Opaslehtisissä on hieman apua. Kilpailu- ja kannustimilla Suomessa on ollut esimerkiksi tämä lopeta ja voita -kilpailu aikoinaan tupakoinnin lopettamiseen, ja on todettu kansainvälisissä tutkimuksissa, sehän oli myös kansainvälinen kilpailu muun muassa, että niillä ei ole ehkä varsinaista merkitystä, mutta niillä on siis markkinointimerkitystä sillä tavalla, että ihmiset ottaa sitten muita keinoja siihen rinnalle käyttöön, siihen tupakoinnin lopettamiseen. Ja siinä mielessä tällaiset tämän tyyppiset kampanjat olisi todella tärkeitä, ja niitä ei tällä hetkellä Suomessa kovastikaan ole, valitettavasti. Vierotushoidon korvaaminen potilaille lisää tupakoinnin lopettamista. Sama se, jos koko yhteisö tai työpaikka tekee savuttomuuspäätöksen ja tukee sitä lopettamista sitä kautta. Tämä on myös siitä käypähoitosuosituksessa. Tässä on näitä samoja asioita. Itse asiassa huomaan, että olen Tuukalle lähettänyt väärän version tästä esityksestä, mutta ei se mitään. Tässä on näitä samoja asioita aika paljon kuin tuossa viime slaidissa kerrottiin näistä erinäisten materiaalien ja metodejen tehokkuudessa. Tässä on tämä number needed to treat, mikä on aika mielenkiintoinen katsoa, eli kuinka monta ihmistä täytyy hoitaa, että yksi lopettaa. Ja huomaatte, että tässä on esimerkiksi nämä tekstiviestit ja internet yhteensä on aika hyvä luku. Eli se on sellainen, mihin nyt nämä perustuu myös. Tässä vaiheessa ei ollut kovinkaan paljon näitä tutkimuksia, ja ne oli vähän aika lailla eri tasoisia.
mutta se on sellainen asia, mitä nousee tästä esille. Tässä on tietysti nämä lääkkeiden luvut sitten erikseen. Lääkerintamallahan ei ole tapahtunut hirveästi vuoden 2012 ja itse asiassa vuoden 2006-2007 jälkeen mitään tupakoinnin lopettamiseen tarkoitettua varsinaista uutta lääkettä ei ole tullut, joten nämä vanhat tulokset pitää kyllä paikkaansa. Nikotiinikorvaushoitotuotteissa on tullut tällainen suusumute uutena tuotteena ja missä on ajatuksena se, että nikotiini tulee nopeammin elimistöön ja että se toimii sillä tavalla paremmin. Ja siitä on kyllä hyviä kokemuksia sinänsä. Toinen asia, mitä poliittisesti on tapahtunut sen jälkeen, on se, että tuosta varinikliinilääkkeestä on tullut, sillä on rajoitettu peruskorvattavuus, joka vie, mä en tiedä onko täällä joku, joka on varinikliini-ekspertti, joka pystyy sanomaan, minä en taitoi sanoa, että en tiedä, onko tällä ollut mitä vaikutusta, mutta ehkä Lili voi sitten kommentissaan ottaa tähän kantaan. Ollaan myös paljon mietitty, miksi nikotiinikorvaushoitotuotteet eivät ole niin tehokkaita kuin ne ehkä voisivat olla. Mehän tiedetään se, että ihmiset käyttää näitä tuotteita väärin. Ne ei tiedä, miten niitä käytetään, niitä ei ohjeisteta tarpeeksi hyvin. Me tiedetään myös, että ne käyttää vääriä annostuksia niihin. Ja niiden suhteenhan oli niin, että aikaisemmin ne oli pelkästään apteekkien myynnissä ja sitten ne siirrettiin niin, että niitä voi ostaa kaikista päivittäistavarakaupoista. Ja keskustelua tietysti koko ajan käydään siitä, että oliko tämä hyvä vai huono päätös. Ja siitähän on julkaistu myös Terhi Kurkon väitöskirja tässä muutama vuosi sitten, jossa todettiin, että se ei ehkä ollut kovin tehokas tämä siirtäminen siinä mielessä, että kyllä lääkkeitä myydään huomattavasti enemmän kuin aikaisemmin, mutta lopettamiseen se ei ole kovinkaan paljon vaikuttanut. Tupakkavieroitusmenetelmien markkinointi ja viestintä siirtyy enemmän ja enemmän verkkoon. Sitä me ollaan huomattu. Ja tupakkavieroitus sinänsä myös siirtyy hiljaa, mutta varmasti sinne verkon puolelle. Se on yksi asia, mitä on väistämätön. Me tiedetään, että 2-3% tupakoista lopettaa ilman mitään apukeinoja. Ja näitä keinoja, mitä me tuossa käytiin läpi, on tietysti tämän prosentin päälle sitten. Puhelintuesta on kävin läpi muun muassa näitä Cochrane-raportteja viime vuosilta. Ja puhelintuki on sellainen, missä erityisesti nyt korostetaan sitä, että tällainen proaktiivinen puhelintuki parantaa selvästi mahdollisuuksia lopettaa. Erityisesti niitä ihmisiä myös, jotka käyttävät myös muita näitä apukeinoja. Eli se, mikä on käytössä jo ainakin muutamassa paikassa, että ei odoteta, että asiakas soittaa, vaan proaktiivisesti soitetaan hänen suuntaan ja kysytään, miten hänen tupakoinnilleen kuuluu ja miten voisi auttaa ja seurataan sitä ainakin 3 kertaa. Se, että mikä olisi oikea optimaalisten soittojen määrä, niin sitä ei ole vielä pystytty identifioimaan täysin, mutta 3 soittoa on parempi kuin 1 tai 2 soittoa. Käyttäytymistieteellinen tuki ja lääketuki yhdessä tietysti, se me ollaan tiedetty koko ajan, on se paras kombinaatio siihen, että pystytään lopettamaan. Mutta kaikista näistä asioista tarvitaan vielä tarkempaa tutkimustietoa. Ja mä sanoisin, että tarvitaan tietoa nimenomaan myös, että miten nämä vieroitusmenetelmät toimivat Suomessa. Niitä on tutkittu joissain paikkakunnilla jonkin verran, mutta aivan liian vähän.
Meninkö nyt väärään suuntaan? Jonkinnäköisiä virtuspalveluita on olemassa jo verkossa. Puhuin aikaisemmin siitä, että nämä palvelut lisääntyvät koko ajan. Vanhin näistä on Hengitysliiton Stumppi, missä on itse asiassa tämä proaktiivinen takaisinsoittomahdollisuus myös. Siinähän on se puhelinnumero ja sitten keskustelufoorumi muun muassa. On myös olemassa tämä 28 päivää ilman.fi, joka on siis uusi ajatus siitä, että voisiko olla avoin jatkuva tupakoinnin lopettamisen ryhmä, joka olisi vain 4 kertaa, eli 28 päivässä päästäisiin irti tupakoinnista. Eli se olisi joillekin ihmisille parempi, että tehdään se päätös ja lopetetaan nopeammin kuin sellaisessa esimerkiksi klassisessa 2 kuukauden, 6-7 kerran tai jopa pidemmässä ryhmässä tai hoidossa. Näitä tapaamisia on järjestetty jo muutaman vuoden ajan ja näyttää siltä, N-luku on vielä suhteellisen pieni, mutta näyttää siltä, että tämä menetelmä on ainakin yhtä tehokas kuin nämä pidemmätkin ryhmät. Se voi tietysti olla, niin kuin ajateltukin, että se on, että erityyppisille ihmisille sopii erilainen vierotus, malli. Sitä tietoa emme ole vielä saanut siitä täysin tarkkana. Mutta se, mitä on tapahtunut, on se, että nyt syksyllä on myös ensimmäinen näistä ryhmistä siirretty verkkoon täysin. Eli pidetään siis verkossa live-ryhmiä. Ja ensimmäinen on nyt siis pidetty. Tukineethan on mielenterveysseuran palvelu, ja sinne Filha on vienyt tällaisen vertaistuen kautta toimivan keskustelufoorumipohjaisen tuen. Se on myös siinä vaiheessa, niin kuin monet näistä uusista asioista, että nyt syksyllä on kokeiltu ensimmäistä kertaa, siis sillä tavalla, että keskustelufoorumin muodossa viedään läpi se sama sisältö kuin kun tällaisessa live-ryhmässä. Ja ensimmäiset kokemukset siitä on, että se on ihan toimivaa. Toki meillä ei ole esimerkiksi 6 kuukauden tuloksia toki vielä, koska se on juuri siitä, että onko ihmiset tupakoimatta 6 kuukauden päästä, koska se ryhmä vasta tässä kuukausi sitten. Syöpäjärjestöillä on omat Fressis-sivunsa ja sitten on erinäisiä mobiilisovelluksia tupakoinnin lopettamisen tueksi, joista suurin osa on lääkeyhtiöiden. Ja näitä mobiilisovelluksia on myös todettu, että niitä on todella vaikea arvioida, mutta ainakin sanoisin sen, että ainakin näitä sovelluksia, kaikenlaisia sovelluksia voi suositella muun tupakoinnin verottumisen tuen lisäksi. Eli samalla kun saa myös muuta tukea. Mä katson kelloa, niin menen eteenpäin. Mutta menenkin väärään suuntaan koko ajan. Toki myös esimerkiksi virtuaalisairaalaan Terveyskylään rakennetaan koko ajan tällaisia virtuaalisia tupakkavierotusmenetelmiä myös. Rakennetaan esimerkiksi tupakkavierotuskoulutusta terveydenhuollon ammattilaisille. Filha rakentaa tällä hetkellä mielenterveystaloon tällainen päihde- ja mielenterveysalan ammattilaisille tällaista tupakkavierotuskoulutusta, joka valmistuu nyt kuukauden sisällä. Ja myös väestölle tietysti on samalla rakenteilla ja valmistumassa esimerkiksi HUSin rakentamana osana tätä savuton tai tupakaton leikkaustoimintamallia tuki hoitopolku siihen, että kun on leikkausjonossa, niin onnistuisi paremmin lopettamaan tupakoinnin.
nämä molemmat näistä lähtevät kunnolla käyntiin, on nyt rakennettu ja lähtevät kunnolla käyntiin keväällä ja todella innokkaana odotan, että mitä tuloksia niiden tehokkuudesta tulee sitten jatkossa. Erinäisiä itsehoito-ohjelmia on tietysti jo olemassa monessakin paikassa, missä tupakka on sisällytetty ja tupakoinnin halukkuus tupakoinnin lopettamiseen sisällytetty esitietokyselyihin ja tupakoinnin lopettamisen ohjelmia löytyy monestakin kaupungissa käytössä, verkossakin ja virtuaaliyksiköitäkin joissain paikoissa, kuten varmasti tiedetään. Yksi asia, mitä aina tulee esille keskustellessa näistä asioista, on se, että menetelmiä alkaa kyllä olla käytössä, mutta kaikki väestö ei ole välttämättä niitä vielä löytänyt. Että miten rohkaistaisi ihmisiä ja markkinoitaisi paremmin ihmisiä käyttämään myös näitä palveluita. Ajan myötä ihmiset varmasti tulee enemmän niitä käyttämään, mutta miten me saataisiin he nyt jo sinne suuntaan tuupattua. Uusista nikotiinituotteista ja nuuskasta vielä sen verran puhuttiin jo siitä, että nuuskan käyttö on lisääntynyt ja periaatteessa kaikki nämä tuotteet tietysti, niitä koskee samat säännöt suurin piirtein, että se vierotus näistä kaikista on, se nikotiini niissä kaikissa, jolloin vierotus on samanlaista. Mutta vierotuksen suhteen nämä on hankalia myös, tai voi olla hankalia nämä uudet tuotteet ja siksi mä halusin tuoda ne esille, koska vain hyvin pienellä osalla näistä tuotteista on lääkelupa. Eli hyvin pienellä osalla niistä on se tarvittava tieteellinen näyttö siitä, että ovat tehokkaita tupakoinnin lopettamiseen. Mutta hyvin usein se ei silti estä näitä firmoja markkinoimasta näitä tuotteita esimerkiksi verkossa juuri tehokkaina tupakasta vierotukseen. Ja se voi olla todella hankala tietää, että löytyykö täältä nyt tieteellistä ja näyttöä vai ei. Tietysti se on helppo, jos on lääkelupa olemassa. Tai jos siellä verkkosivuilla on sellaisia linkkejä missä, tai tietoa, mistä huomaa, että tätä on oikeasti tutkittu. Mutta tämä monimutkaistaa vielä tämän tupakkayhtiöiden ja varsinkin Philip Morrisin taktiikka. Eli todetaan, että tämä on heidän kotisivuiltaan, että todetaan, että savukkeet ja muut tupakkatuotteet ovat vaarallisia ja riippuvuutta aiheuttavia ja aiheuttaa kaikenlaisia sairauksia. Mutta meidän kunnianhimoisena tavoitteena on siirtyä tuotteisiin, jotka mahdollisesti vähentävät tupakoinnin riskejä. Ovat sellaisille ihmisille tarkoitettu, jotka eivät halua lopettaa tupakointia. Näin heidän tietysti täytyy sanoa ja tämä on varmasti oikein markkinointimielessä oikein hyvä kampanja, mutta tämä sekoittaa kyllä tätä vierotusasiaakin, koska yksi tuote tässä, mitä tarkoitetaan, on tietysti sähkösavukkeet muiden tuotteiden rinnalla. Yksi toinen tuote, mitä tarkoitetaan tässä, on tämä IQOS-tuote, joka varmasti on kohta tulossa Suomen markkinoille myös, joka on jonkinlainen välimuoto sähkösavukkeesta ja tavallisesta savukkeesta, mutta missä ei ole palamisreaktioita ja sitä kautta tulevia toksiineja ja niin edespäin. Ja tämän tyyppisiä tuotteita tulee tulemaan yhä enemmän. Ja ne sekoittaa tätä niin kuin vierotusajatusta ja vierotuslääkkeiden ajatusta. Tällainen, en tiedä, oletteko kuullut tästä Smooth-tuotteesta, joka on nyt myös tullut markkinoille ja myydään muun muassa aika monessa apteekissa tällä hetkellä. Tämä on heidän omat sanot taas, on täydellinen tupakoinnin lopettamisohjelma 28 vuorokaudessa. Sama päivämäärä huomaatte kuin siinä 28 päivää ilman ohjelmassa.
Siihen kuuluu neljä erillistä, käykää tutustumassa, neljä erillistä tupakonin lopettamisfiltteriä. Saa siis ostaa 50 eurolla, jolla kullakin on eritasoinen nikotiini- ja savun suodatusaste. Eli kerran viikossa vaihdetaan sillä tavalla, että saadaan vähemmän. Voidaan jatkaa tupakointia niin kuin tavallisesti, saadaan sitten vähemmän nikotiinia ja toksiinia sen filterin kautta. Tutkitusta tehosta lukee, että se on patentoitu luokan yksi terveydenhuollon laite, mitä se sitten tarkoittaa, ja joka perustuu dokumentoituun menetelmään tupakoinnin lopettamiseksi. Mä oon yrittänyt selvittää, että mitkä onko tässä tutkimuksia takana, mutta en ole vielä löytänyt, mutta jos joku tietää, niin kertokaa minulle. Siis tällaisia tuotteita tulee koko ajan, ja varmaan jotkut näistä on hyviä ja jotkut ei ole hyviä, mutta meidän pitäisi olla se tutkittu tieto niistä. Kolmas tuote on tämä Zonnic, mitä mä haluan vielä tässä lopuksi ottaa esille. Zonnic on tuote, joka on siis lääkkeeksi hyväksytty tuote, kyllä. Ja niillä on monta tuotetta, niillä on niitä suusumutteita ja muita tällaisia nikotiinikorvaustuotteita. Tämä on tällainen nikotiinipussi-ajatus. Nämä näyttää samalta kuin nuuska-purkki, tämä purkki, ja ne on niin kuin ikään kuin tällaisia nuuskatyynyjä myös. Ja se tulee Ruotsista, ja ajatus on se, että ihmiset lopettaisivat nuuskaamisen erityisesti näiden avulla. Se yksi sekoittava tekijä tässä on myös se, että sen ruotsalaisen lääkeyhtiö lääkefirma Nikonovumin omistaa amerikkalainen tupakkayhtiö R.G. Reynolds. Mutta tämä on tosiaan myynnissä Suomessa. Jos Lillillä on jotain kokemuksia esimerkiksi tämän lääkkeen käytöstä, niin olisi mukava kuulla sitä myös. Mä taidan näyttää viimeisen kuvan ja sitten lopettaa. Koordinaatiota tarvitaan Suomessa, maakuntatason koordinaatiota tämän vierotusasian suhteen, ja me tarvitaan seuranta- ja arviointijärjestelmiä. Me tarvitaan sitä, että me seurataan jokaisessa meidän omaa vierotustoimintaa, mutta me tarvitaan myös sitä, että siitä löytyy jonkinlaiset ikään kuin maakuntatason tai valtiolliset standardit siihen, mitä meidän tulisi seurata. Ja toivotaan, että saadaan tämä myös tähän sote-uudistukseen nyt rakennettua. Uusia vierotusmenetelmiä tulisi kokeilla rohkeasti, koska esimerkiksi räätälöidä erityisiin kohderyhmiin. Kokeilla niitä, seurata niitä, arvioida niitä, jolloin niistä tulee menestyksekkäitä. Seuranta ja arviointia on liian vähän tällä hetkellä. Pitäisi myös ottaa mukaan kokemusasiantuntijoita ja vertaisvieroittajia terveydenhuollon tueksi tässä työssä. Ja niitä on nyt vähän lähdetty kouluttamaankin tupakkavierotukseen. Kiitos. Tämä kestää aikansa. Kiitos Patrik. Tätä esitystä on lupautunut kommentoimaan Lilja-Marita Kiviaho Helsingin kaupungin tupakkaklinikalta. Ole hyvä. Kiitos Patrik ja kiitos oikein hyvästä esityksestä. Sellainen lyhyessä ajassa sait aika kaiken kattavaksi tämän kentän. Tosiaan mä olen työskennellyt 18 vuotta tupakkavierotuksen parissa ja terveysasemilla ja kahdella tupakkaklinikalla ja tällä hetkellä tosiaan Helsingin kaupungin tupakkaklinikalla. Aloitin 2007. Tässä nämä, mitä Patrik näissä toi esille, niin nämä on just sitä meidän arkipäivää. Eli nämä tilanteet, joissa me kohdataan näitä kaikkia henkilöitä, erityisesti näitä mielenterveyskuntoutujia, työttömiä ja sitten ja vankeja oli alussa oli seutulan avovankilasta tuotiin myöskin ihan sinne ohjaajan kanssa yksilöohjaukseen, kun se oli silloin myöskin osana sitä mun työtä tuo yksilöohjaus ja ryhmäohjauksen rinnalla. Tässä nyt oli puhetta siitä, mulla oli tuo nikotiinikorvaushoidon anto oli tupakkaklinikalla kanssa
lähes 8 vuotta oli käytössä, ja tässä oli tuo käypähoitoajatus, että onko se virtuskorvaaminen, olisiko se niin kuin, tukisiko se lopettamista, niin mä ainakin huomasin, että se ei mun kokemuksen mukaan, että niitä annettiin aloituspakkauksia ilmaiseksi, niin ei välttämättä toiminut sitten sitä motivaation lähtenä, vaan se, että kun jotain saa ilmaiseksi, niin haetaan se, riippumatta siitä, mikä oli se oma motivaatio. Ja vaikka sitä motivaatiota kuinka mitattiin, niin kyllähän se ihmiset äänesti sitten jaloillaan. Eli eivät käyneet niin kuin sovitusti. Me tehtiin semmoisia, niin kuin asiakkaan kanssa tehtiin malli, että miten hän etenisi ja millä tavalla, mutta ehkä ryhmissä ne toimi vähän paremmin. Paremmin sitten tuo nikotiinikorvaushoidot. Viime vuosina nämä uudet lääkkeet, Zypan ja Champix, on tulleet mukaan kuvaan. Ja tuossa Patrik kysyitkin sitä Champixista käyttökokemusta. Nyt kun sitä Champixia on ruvettu tätä, kun tämä savuton leikkaus on ohjelma tulossa HUSin ja Helsingin kaupungin yhteistyönä, niin nythän siinä näille asiakkaille, koska tämä leikkaus on myöskin tavoitteena olla nikotiiniton leikkaus, niin sen takia tähän nyt on otettu mukaan tämä Champix, eli varenikliini, joka sopii yllättävän laajalle skaalalle asiakkaita, 18-vuotiaasta ihan ylärajaa iälle ei ole. Mulla on nyt vanhin asiakas 87, ja hänelle Champix-resepti on kirjoitettu. Tähän menee munuaisten kautta, eikä interaktiota lääkkeiden kanssa juurikaan ole. Siinähän on haittavaikutukset, yleisimmät pahoinvointi, päänsärky, levottomat unet, niin siinä käytännön ohjeena on neuvottu vaan se, että tosiaan he syövät 1,5 tuntia aikaisemmin ennen lääkkeenottoa alle. Ja jos kakkosviikolla, kun lääke vahvistuu ja lopettaminen pitäisi ottaa, niin oikein tiukka paikka tulee, niin sitä voidaan säätää. Sitä lääkettä otetaan vaikka vain kerran päivässä. Tai sitten käytetään primperaan pahoinvointilääkettä ohessa, niin potilaat selviää. Onko se lisääntynyt se käyttö kovasti? Käyttö on lisääntynyt. Just tämän takia, että sen takia kerroin vain tämän, että koska että sitä lääkettä uskalletaan käyttää, koska se toimii hyvin. Niin just, että on hyvä tietää näitä asioita. Joo, nyt on ryhmässä paljon ihmisiä, jotka on aloittaneet Champixin ja hyvin sopii niille, että ja lopettamiseen, aika nopeasti pääsevät siinä lopettamiseen sen Champixin kanssa, monetkin. Ja sitten mietittiin näitä, niin kuin yleensä tätä lopettamisen tyyliä, niin meillähän on nyt klinikalla aloitettu 1.9. sillä tavalla, että tämmöinen asiakaslähtöisyys, eli meillä on tämmöisiä alkuinforyhmiä, ja sitten asiakkaat saa niissä ryhmissä vertaisuuden kautta miettiä, että miten he haluaisivat lopettaa, ja he sitten suunnittelee, että tuleeko se suljettu ryhmä, joka kokoontuu vuoden ajan, he sitoutuu siihen, tai haluatko se tämmöisen avoimiin tapaamisiin, he itse määrittelee sen oman lopettamisensa ja kuinka paljon tarvitsee palvella, vai haluatko se vaan kevyen tuen, jolloin puhelinsoitot tai sähköisen asioinnin web-viestit, tai sitten onko heillä joku omakin näkemys. Että tätä on nyt tänä syksynä kokeiltu, ja käytännössä tuo proaktiivisuus on siinä mukana niin, että minä olen niin kuin aktiivisesti heihin päin myös yhteydessä, sit kun he valitsevat sen kevyen tuen, puhelintuen tai tämän web-viestin. Ja tällä hetkellä kyllä sekin toimii, mutta voisi toimia paremminkin vielä. Et asiakkaat tahtoo sitten helposti sinne jäädä sinne kotiin ja unohtaa, ja kun mä yritän soittaa niille, niin aiemmin mä muistanutkaan ja tällä tavalla. Mutta me sitä tehdään. Mutta onko se lisännyt niitä teidän asiakkaismääriä kuitenkin? Kyllä se sillä tavalla, joo, kyllä. Ja nuoret asiakkaat, tuommoiset 30-vuotiaat, niin tykkää tästä mallista kyllä oikein hyvin. Kyllä. Onhan meillä sitten se Facebookissa nyt totta kai tupakka, että Helsingin terveysasemat kollega pitää sitä siellä, että siellä vielä tosi aika vähän on ihmisiä ollut. Että kun sä sanoit tuossa noin, että me tarvitaan niin kuin lisää, että ihmiset löytäisi näitä nettipalveluita, se on ihan totta. Haluaisin myöskin tähän kokemusasiantuntijaan sen verran, että nämä on tosi hyviä. Eli mulla ryhmistä monet ovat suostuneet kokemusasiantuntijoiksi, eli saattavat tulla ryhmiin kertomaan oma lopettamiskokemuksensa ja antaa lehtiin haastatteluja kanssa. Ja me koulutetaan myös siis ihmisiä, jotka voivat esimerkiksi ohjata tupakonin lopettamisen ryhmiä ilman, että ovat terveydenhuollon ammattilaisia. Heillä voi olla mahdollisuus konsultoida terveydenhuoltoa sitten. Tämäkin on toiminut oikein hyvin. Kyllä joo. Ja Weisserillaan kerran oli sellainen ohjelmakin, joka oli nimenomaan sellainen 6 kohdan ohjelma, jossa oli niin kuin tupakavirustusohjaaja koulutuskansio, jossa saattoi ohjata ryhmän ilman, että oli mitään koulutusta. Ja kyllä se ihan hyvin toimii. Ja tämä vertaisuus on nyt meillä se, että me keskustellaan, että me ei olla enää se asiantuntija, vaan mä olen osa ryhmästä ja me keskustellaan. Ja ryhmätoiminta on nyt se oikeastaan se tupakkaklinikan päätoiminta tällä hetkellä. Ja sitten nämä nettipalvelut.
Joo. Ja mitäs muuta sä halusit vielä tietää? Yksi kysymys oli se, että onko sulla vielä mitään käyttökokemuksia siitä Zonnikista, niistä pusseista? Mulla on yksi nuuskanlopettaja, joka käyttää sitä. Ja toki tykkää, että se on ihan hyvä tuote siinä mielessä, että se toimii siellä. Ja noista sähkösavukkeista ja näistä, niin kyllä niistä jatkuvasti joutuu keskustelemaan. Ihmiset kokeilee niitä, mutta monet huomaa, että siitä tulee paha yskä tai muuta, niin ne ei välttämättä tykkää siitä. Ja nyt alkaa väestöllä olla tietoa myöskin siitä, että niitä ei ole tutkittu tarpeeksi. Että se kulkee myöskin viidakkopostina. Kiitoksia Patrik ja Lilja-Marita. Ja siirrytään eteenpäin, mutta muistakaa vetää hihasta ja kysyä lisätietoa, ketä kiinnostaa ottaa tupakkavieroitusmenetelmiä käyttöön jossain muussa yhteydessä vaikkapa. Viimeisenä, ei vähäisimpänä ja ehkäpä kaikkein tuoreimpana tutkimuksena sekä asetelmaltaan että aineistoltaan on Teemu Gunnarin esitys ruiskuhuumejäämä tutkimuksesta Suomessa. Ole hyvä, Teemu.